Eli minä olen Karttusen Teemu, me ollaan täällä Maaningan tutkimusnavetalla ja olen täällä tutkimusmestarina. Pääasiassa hoidan kokeiden läpijuoksutusta sekä paljon näitä meidän tutkimuslaitteita. Tällä hetkellä meillä on täällä käynnissä tutkimukseen liittyvä näytteenotto, joka hoituu meille automaattisesti. Että meidän ei tarvitse mitään muuta kuin laittaa pullot näytteenottolaitteeseen, jonka jälkeen robotti meidän määrittämistä eläimistä ottaa näytteet, purkittaa ne, jonka jälkeen me voidaan lähettää ne sitten analysoitavaksi eteenpäin. No se on ehkä itteni tässä navetassa, koska kyseessä on tutkimusnavetta, niin kiinnostaa se, että tästä kerätään paljon dataa ja sitä datan avulla pystytään sitten seuraamaan monia asioita. Aina niin kuin löytyy jotain uutta, että sitä ei ajattele, että no tuo vaikuttaa tuohon, mutta täällä se on niin kuin aika lailla joko päivittäistä tai viikoittaista se, että hei, tämäkin vaikuttaa tuohon asiaan. Työ on monipuolista ja yksikään päivä ei oikeastaan ole samanlainen. Eläinten kanssa töiden tekeminen niin antaa sellaista niin kuin virtaa tähänkin touhuun.